Jaa, terve. Ai, ja kiitos vaan siitä eilisestä. Ja anteeksi, jos me valvotettiin teitä liian myöhään. Ei se mitään. En mä niin vähästä väsähdä. Toisiko eräät, jotka lähettää naisensa nukkumaan ja menee itse saunaan. Mitä sitten? Mäs Severi hakee itsellesi vähän karkkia. Jee, karkki. Ei, kun mä ajattelin vaan, että on se vähän kumma, kun en mä pystyis pitämään näppeen erossa niin kauniista naisesta kuin Liisa. Eiköhän se on mun ja Liisan välinen asia, missä mä näppiäni pidän. Vähän kuullut sellaista juttua, että vika olisi jossain muualla kuin näpeissä. Mitä sä Sieminen oikein tarkoitat? Oi, vaan semmoista, että herra laitelalla ei toi oikein toi teltta nouse. Siis liikkuuko täällä sellaisia huhuja, että mä olisin mukaan impotentti? Ismo, siinä ei ole mitään hävettävää. Se on ihan tavallinen vaiva sun ikäisillä miehillä. Tosi itsellä ei ole kyllä koskaan ollut semmoista vikaa, mutta... Kuule, mun suorituskyvyssä ei ole mitään vikaa. Kuka tuollaisia juoruja levittää? No, Liisa se nyt oli saunassa mennyt sitten Paulalle tölväseen, että sua ei paljon noin petihommat kauheasti kiinni. Ja sekö mukaan automaattisesti merkitsee sitä, että mulla ei heppi nouse? No, en mä nyt oikein muuten ymmärrä, miksei ketään heteromiestä tollanen komea nainen kuin Liisa kiinnostus. Mitä veturimiestä? Veturimies. Se on semmonen kaveri kuulee, jolla on juna hyytynyt kesken matkan. Mutta onneksi on olemassa niitä pieniä sinisiä pillereitä nykyään. Niitä kun vetää pari naamaansa, niin johan pilli viheltää.